Moi, mä olen Katja. Viime videolla tunnistimme sieniä ja tällä kertaa perehdymme tarkemmin siihen, mitä hyötyä tai haittaa sienistä on ihmiselle. Jälleen seurannani täällä biologi Jouni Issakainen. Morjes. Sienillä on paljonkin vaikutuksia meihin, vaikkei sitä heti huomaa. Tietenkin kantarellia ja muita hyviä ruokasieniä voi syödä, ja joitain sienilajeja jopa viljellään ravinnoksi. Mutta tämän lisäksi sienillä on paljon isompikin merkitys ihmisen elämässä. Näin on. Esimerkiksi kun käytämme puuta johonkin tarkoitukseen, vaikkapa rakennamme talon tai tuolin, jolla istumme, niin se puu on syntynyt yleensä sienten avulla. Juuri sienet siellä puiden juurissa auttavat puuta kasvamaan. Eli aina kun käytämme puuta, voimme lähettää mielessämme sienille kiitoksen. Ja toiseksi, useimmilla marjakasveilla, kuten mustikalla ja puolukalla, on juurissaan juurisieniä, jotka auttavat marjaa kasvamaan. Eli aina kun syömme marjoja tai hedelmiä, sanomme mielessämme kiitos sienet. Sienistä ei ole pelkästään hyötyä kasvien kannalta, vaan osasta on haittaa. Jos loisiva sieni, eli loissieni, hyökkää kasvin kimppuun, niin silloin kasvi kärsii siitä ja sanotaan, että sieni aiheuttaa kasvitaudin. Tässä esimerkiksi herukkapensaan lehdellä kasvaa ruostesieni, vaahteran lehdellä härmäsieni ja omenoista voi löytää muumiotautisienen. Silloin osa hedelmistä pilaantuu ja tällä lailla sienet kilpailevat meidän ihmisten kanssa ruuasta. On olemassa myös lahottajasieniä, kuten käävät. Niistä on sekä hyötyä että haittaa, mutta useimmiten kuitenkin hyötyä. Suurin hyöty lahottajasienistä on silloin, kun ne muuttavat kasvit takaisin mullaksi. Kaikkialla, missä näemme multaa ja missä viljelykasvien on hyvä kasvaa, voimme kiittää sieniä siitä, että ne ovat yhdessä kastematojen ja muiden pieneliöiden kanssa muuttaneet kasvit mullaksi. Toisaalta, jos olemme ajatelleet käyttää jonkun puukapulan esimerkiksi rakentamiseen, niin lahottajasieni voi kilpailla tästä puusta kanssamme. Jos sieni on ehtinyt lahottaa puun aivan pehmeäksi, se ei enää kelpaa meidän tarkoituksiimme. Tämän vuoksi taloissa on katto ja puiset esineet säilytetään katon alla, sillä lahottajasieni ei pysty kasvamaan täysin kuivassa puussa. Myös ruuassa voi kasvaa sieniä. Niistä on joskus hyötyä, joskus haittaa. Sieni voi pilata ruuan homehduttamalla sen, mutta sieniä myös laitetaan tarkoituksella ruokaan. Esimerkiksi leivin hiiva nimistä elävää sientä laitetaan leivän taikinaan, kun sitä leivotaan. Se kasvaa siellä pari tuntia, se tekee sinne kuplia ja silloin leivästä tulee pehmeä ja sitä on mukava syödä. Myös joidenkin muiden ruokien valmistukseen kuuluu, että annetaan sienen kasvaa ruuassa. Näin on esimerkiksi tempe-nimisen ruuan kanssa. Toinen esimerkki on homejuusto. Siinä sieni kasvaa maidossa ja sitten rihmasto kasvaa kaikkialla ja nämä vihreät pilkut on sienen itiöitä. Sitä voi syödä sellaisenaan. Myös monen juoman valmistukseen käytetään sienten kasvatusta. Esimerkiksi jos halutaan tehdä vappusimaa tai kotikaljaa, niin siinä juomassa kasvatetaan hiiva-nimistä sientä. Se tekee sinne kuplia ja hyvää makua. Jos kuitenkin hiiva kasvaa juomassa pitkään, niin sinne alkaa muodostua alkoholia. Alkoholia voidaan käyttää nautintoaineena, mutta sillä on myöskin haittoja. Ainahan sienen kasvaminen ruuassa ei ole kuitenkaan hyvä juttu. Juuri niin. Useimmiten siitä on haittaa. Ruokaan pääsee helposti sienten itiöitä leijumalla ilman kautta ja kun niistä sitten lähtee kasvamaan rihmastoa, niin me sanotaan, että se ruoka on homeessa. Me sanotaan sitä sienirihmaa homeeksi. Ja useimmiten homeet on jonkun verran myrkyllisiä. Mutta me voidaan tehdä vaikkapa kotona pieni koe. Me voidaan seurata sienen kasvua, kun me seurataan leivän homehtumista pussissa. Sienten avulla voidaan valmistaa myös jotain hyvin arvokasta, kuten lääkkeitä tai muita kemiallisia aineita, joita juuri sienet osaavat valmistaa. Tällaisia ovat esimerkiksi bakteereja tappavat antibiootit, kuten penisilliini.
Sen löytyminen aikoinaan oli mullistavaa, sillä sen avulla voitiin hoitaa sairauksia, joihin ei aikaisemmin ollut lääkettä. Lääkkeitä valmistetaan kasvattamalla sienirihmastoa ravintonesteessä. Kasvattaminen on erittäin tarkkaa, eikä sinne saa päästä mitään muita itiöitä tai koko kasvatus menee pilalle. Ravintonesteestä saadaan lääkkeen raaka-aine, josta sitten varsinainen lääke valmistetaan. Jos siis paranet jostain sairaudesta, syömällä esimerkiksi penisilliini tai kefalosporiini nimistä lääkettä, voit taas sanoa mielessäsi kiitos sienet. Tähän päättyy sienisarjamme. Suurkiitokset Jounille, kerroit meille paljon uutta tietoa sienten tunnistuksesta ja niiden merkityksestä. Kiitos, oli mukavaa olla tekemässä tätä ohjelmaa ja sienissä on todella paljon mielenkiintoisia ja tärkeitä asioita meidän lähiluonnossa ja ympäri maapallon. Toivotan teille mukavia tutkimushetkiä. Moi moi! Ja kuten tavallista, löydät lisätietoa videon alta.